Mä olen sun mielessä sokeria. Oot just oikeenlainen. Pokeria ilman panoksia, enkä kenenkään oma. Soikee nainen ja heikko mieli. Mä olen sulle jonkin sortin kissatyttö. Saan sanoa ja tehdä, ja sulta on pidättynyt kieli. Hissifantasia ja ällöt genret. Oothan varmasti sitä mieltä, et ei tarvii kieltää. Mä olen sun mielessä sokeria. Et voin käyttää kieltä. Kehtaatko tosiaan kaiken niellä? Mua kohdellaan huonosti ja annan sen mennä. Annan sen mennä. Onks mä sulle jotain velkaa? Kun tuut aina kerjää. Eka halusit, Mut nyt on kai vitun ruma. Näytä tissit. Eiku, älä näytä. Helvetin huora, näytä munaa! Milloin hyväksikäytetty alkaa käyttää itseään? Näyttää itseään. Ihan huvin vuoksi. Itse tuho. Itse sääli. Käärin Itseni. itseni peittoon. Mulla on itsepeitto-ongelma. Noustessa juon tuhoisin määrin. Miks et tulis käymään? Teiks mä jotain väärin? Kumpi teki väärin? Jos mä en tuu sun sisään, pystynkö mihinkään? Jos en seksiin. Voin kääriä sut pahan olon peittoon mun syliin. Miks mun pitää olla niin iso? Iso kasa elämästä ja pieni pala perseestä. Miksi sun pitää olla niin iso? Iso osa elämästä ja pieni pala perseessä. Hevosen kenkä perseessä. Mut tunnetaan perseestä. Ahistaa, kun pitää ajatella liikaa. Valvoo yöt ja lintsaa koulust. Nukkuu, dietti pelkkää kananuudeleita. Itse inho voileipä. Arvotonta paskaa koko nuoriso. Tien, että itsemurhan tekeminen on noloa. Lol. Ja kun jäätelö maistuu, kannattaa mennä salille. Lol. mun sisko on parempi. Ja veli ei oo tällainen. Tien, että on vaan mielisairas, kun maailma huolettaa näin kovasti. Lol. Nyt ei kyllä ole lääkitys kohdellaan tällä tytöllä. Lol, myin itteni liian halvalla tää toppi päällä. Mut nautin huomiosta vielä, kun ei tissit roiku. Oon laiska ja puhelin on liimautunut käteen. Lol. Minua ei kiinnosta kuin itseni tällääminen sängyssä makaaminen. Lol. Mulla on varmaan olevina joku masennus, kun mä tänään peiton alla. Lol. Lol. Tien, että työ on sulle tärkeämpi kuin mun hyvinvointi. Lol, voisin näin tyttönä saada kiloja lisää. Mie on outo. Vau, ootpa sie kasvanut. En edes tunnistanut sinulta noitten kanssa. Naisille huutelu on ihan normaali, että siihen kannattaa tottua. Ja oo iloinen, ettei tehnyt mitään pahempaa. Ja pärjäät ihan hyvin yksinäs. Niin eihän minua tarvitse auttaa. Ei miusta voi olla ylpeä. Toistetaan se, mitä vanhemmat sanoo. Lol. En mennyt tänään kouluun, kun en pystynyt istuun. Ei se sattunut, kun en aatellut. On mua ennenkin maahan kaadeltu, mut silloin joku on myös nostanut ylös. Mä oon niin ruma, niin läski, ja mun tissit on liian isot. Vähän vinot, lauta, auta, persettä, jumppaa, pumppaa, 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 pumppaa. Timmimpi, runkaa, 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 runkaa. Oon näytölläsi kauniimpi. Solakampi, ihanampi, söpömpi, anteliaampi, huorempi. Vittu ei kinee, kun ei oo moti. Ajatukset sotii päässä, tartteen elämään rotiin, mut jään junnaa kotiin. Sanon pasifisti, mut on passimisti, pessimisti, seministi, enkä missi näytä tissi. Mitä? Käytän hissiä aina kun mahdollista juomaan hollillista. Ja on yks kovimmista, somimmista, eurimmista, hevostyttö hyppää selkää emmää. Tai voisin juu, mut en halua sitoutua, kun sit voi sattuu ja sit pitäis avautua. Hyi vittu! Kertoo itsestä tietoja. Tulevaisuuden Suunnitelmia. suunnitelmia. Lapsuuden ongelmia. Kerron kuitenkin liikoja. Et halua nähdä minua menee viikkoja. Ahistun kotona. Kouluhommiin miljoona. Teen ne liian myöhään. Ei tee mieli syödä. Katson Netflixin Jakso on jaksoin. ainakin puolet päästä. Puolten jäässä. Yksin on täällä. Ja kuolen. Herään, aamupala, kaakao. Äiti on tehnyt leivän valmiiksi. Rakastan perhettä ja ne rakastaa minua. Ja koulu sujuu, joskus paremmin, Kun panostin, huonommin. kun lusmuilin. Mut Ajan käytin mielestäni paremmin, hauskemmin. Söin Hesen hampparin. Kissa kainalossa makasin. Siskon kanssa juoruilin. Tai olin vaan Sekasin. Ostin mekon ja on siinä nätti. Ja mulla on ihmisiä, ketkä sanoo niin. Ja ne olisi kyllä rehellisiä, jos muistuttaisin Siiseliä. Joten ehkä elämä on enemmän kuin semii. Mulla on mahdollisuus vaan tehdä omia juttui.
Maata sängyllä ja kuunnella autioa. Nauttia itsestäni. Ja omasta ajastani. On asiat joskus myös hyvin. Koko tietyin taiteilijan vapauksin siun elämän näihin minuutteihin.